Ja hyvät ystävät, vihdoin ollaan tässä tilanteessa. Vuorossa on laatuarvostelu kouluratsastuksen osalta vuoden 2011-19 palkintojen jako. Hyppäsin ajassa taaksepäin vahingossa. Palkintoja jakamassa Suomen Hippoksen edustaja Sanna Uotila. Rakennetuomarina toiminut Annu Stenqvist ja askelajituomarit Anne-Mari Pekonen ja Maria Masha Koliander. Tämän vuoden voittaja on FVB Runa Kyrö Hot Sway, joka omistaja ja kasvattaja Siiri Kyrö. Mielellään tule tänne mukaan hevosesi luo. Siiri on täällä jossain, tiedän, jotenka Siiri kipin kapin tuonne. Voittajahevonenhan saa vastaanottaa Suomen Hippoksen lautasen parhaammalle FVB-hevoselle. Ruutu Plus on lahjoittanut myöskin lahjakortin. Helsinki International Horse Show, torstai koko päivän liput kaksin kappalein, menee myöskin tälle voittajalle. Plus sitten rahapalkinnot tietenkin, niin kuin kuuluu. Sara Mönkkönen, Vesnylän ryttare, on ratsastaja, joka esitti ja ratsasti Kyrö Hot Swaylla. Ja nyt kaikki sinne upeaan ryhmäkuvaan. Tietenkin, ja cheese, smile, mitä kaikkea sanotaan. Toinen, Andra, Holsteinin kantakirjaan merkitty, Rockington. Isä on Rock Forever, emän isä Converter, FVB. Okei, minulla papereissa lukee valitettavasti, sitäkin parempi juttu, hyvin korjata tähän suuntaan, FVB, kantakirjaan merkitty, Sara Maattola Lindholmin kasvattama ja omistama ja ratsastama. Sara edustaa ratsastusseura DC:tä. Kolmas, tredje, Hannoverin kantakirjaan merkitty tämä, Dilea, isä Damsey, emän isä Lord Lori, Minna Myllyn tausta on omistaja, kasvattaja on saksalainen Jens Meyer, Salla Varenti, Ypäjän ratsastajista, ratsasti. Neljäs, Lindy Hop de Quadrille, FVB Tamma, jonka isä on Don Larino, emän isä Master, Katri ja Timo Arni on omistama ja Katri Arni on kasvattama, Liia Laukkasen ratsastama, Ypäjän ratsastajista. Viides, FVB Ori, Newhill Danneman, jonka isä on Danciano, emän isä Alcatraz, omistaja Passion for Dressage ja kasvattaja Newhill Limited. Ja Dannemanilla ratsasti Sami Vuoristo Buen ratsastajista. Kuudes, Only the Finest, FVB Tamma, jonka isä on Finest, emän isä Blue Horse Don Schufro, Sanna Havangon omistama ja kasvattama, ja ratsastaja oli Sara Mönkkönen, Vesnylän ryttare. Seitsemäs, FVB Tamma, Legend Sunshine, isä Sechuan, emän isä Rosborn, Monika Björndalin omistama ja Koivulan hevostilan kasvattama,
Sanna Rautiainen Keski-Pohjanmaan hevosharrastajista ratsasti. Kahdeksanneksi sijoittui FVB-tamma Kiehan Duchess, isä Danciano, emänisä Future. Anna Kärkkäinen omistaa ja ratsastaa, edustaa ypäjä ratsastajia ja kasvattaja on Hannele Tommila. Parhaimmat onnittelut teille kaikille. Osoititte upeata sitkeyttä, jäitte kaikki tänne, on ollut pitkä päivä. Toivotan teille tässä vaiheessa turvallista kotimatkaa ja ennen kaikkea jatkakaa näiden upeitten hevosten kouluttamista ehdottomasti. Haluamme nähdä paitsi teidät myöskin kaikki muut, jotka te päihititte tänään ensi vuonna 5-vuotisderbyssä. Ja onhan nämä kaikki varmasti Breeders ilmoitettuja. Hyvä kysymys. Jos ei ole niin kiireen vilkkaa, kunniakierrokselle, olkaa hyvät!